Pelti paljaan, pelti kiinni. Ei näytä mikä sun meininki. Jos oot mukaan, ota paita pois. Just noin. Okei, mitä syve? Fly me up on a silver wing, past the black where the sirens sing. Warm me up in the nova's glow, and drop me down to the dream below. 'Cause I'm only a crack in this castle of glass. Moi! Häh? Kuka? Joo. Ai niin joo. Ai niin joo. Anteeksi. Sano anteeksi sille. Hei, sulla on kiva kamera. Erittäin. Ja meneekö se hampaat? Hei. Hei, pitäisikö meidän mennä siihen vintin nukkuun, koska me varmaan herätetään se Tiia. Mut sit me herätetään ai niin, onko se? Okei, mennään hakemaan kamat. Mennään hakee kamat. Vittu, nuku itse. Täällä tulisi pikkasen kylmä. Täällä on Pari päivää vaan. vähän putkasin tuonne puskaan. Miksi kaikkialla on hämähäkkejä? Hämähäkkejä on, koska ne ovat hämäräolentoja. Ja naura vaan lapsi. Naura vaan. Sit ei enää. Nyt ne käpälät irti nyt. Mitä? Se käpälät irti koko huonoos. Mulla on vähän nyt ruokinkasvainen hevonen. In this castle of glass, hardly